Juu, taksi. Moi, mä oon Niko Kivelä. Mun tehtävä on nyt tarkastella töitä ihmisten kautta ja ihmisiä töiden kautta. Sen lisäksi mä rohkaisen ihmisiä hakemaan töitä, löytää se oikea työpaikka ja tajuta, että työllä on merkitystä. Poistutaan Kittilän lentoasemalta ja matkalla siis Leville, jossa Minttu ja Moona, kaksoset, tekee kokkihommia. Luonnollisesti laskettelee, kelkkailee, mitä tää nyt voi kaikkea tehdä. Tunturi muuten näkyy. Mun oletus siitä kokin työstä on semmoinen, että se on todella, todella hektistä. Mutta tänään me nähdään, millaista se on. No ei ole kyllä vaikea arvata, että ketkä on kaksoset. Hello! Hei! Moona! Hei Moona! Moi! Niko Kivelä! Minttu! Mä sen takia mä tuijotan, koska me yritän saman tien miettiä, kumpi on kumpa. Moona! Minttu! Moona! Minttu! En! Tumma Minttu! Minttu Räikkönenkin on tumma. Siitä mä muistan. Ja Minttu-suklaa. Joo, Minttu-suklaa. Siis meneekö tää nyt tähän koko päivä silleen, että kun te olette kaksosia, niin sä vastaat vaan kaikkeana sama? No, se on ikävä kyllä varmaan juuri näin. Heitetään heti pöydälle. Mikä tässä suurin ero? Hiusten väri. Joo! Mitä sä, Minttu, harrastat? Laskettelua ja käyn salilla ja täällä tulee moottorikelkkailtua ja semmoista. Entä Moona? Ihan samat. nyt mä ymmärrän, mitä sä tarkoitat. Mitä, siis, kun te ette ole Levillä, niin mitä te työtä teette? Me ollaan ravintola-alalla ja mulla on vakituinen työpaikka Etelässä. Ei niinkään ihan, mä en ole ihan sillä lailla keittiössä. Enempi semmoista salin puolen työtä. No mitä miksi ravintola-ala? Sitä on moni kysynyt, mutta niin. Silloin ammattikouluun haettiin, niin piti joku ala valita ja tää valittiin. Ja. Mä olin ainakin ihan liian nuori siinä niin kuin yläasteen jälkeen tai lukion jälkeen vielä. Siinäkin mä olin liian nuori miettimään, mitä mä tekisin loppuelämään. Esim. Mun oma tilanne on se, että mulle ei odota enää Etelässä mikään työ. Mm. Ja mä oon otin viime kaudella, kun olin täällä, niin mä olin niin kuin työlomalla ja näin vakituisesta työpaikasta. Ja nyt oon irtisanoutunut ja en tiedä, mitä teen sitten. Mutta niin kuin itselle ehkä on tosi aika monta vuotta tehty tätä työtä. Niin. Mutta toikin on hyvä pointti mun mielestä koko juttu. Koko tähän meidänkin juttu, mitä me on tehty, että ei se tarvitse mennä niin, että jos sä oot nyt tässä, niin tässä se nyt oli. Sä voit vaihtaa joo, se. Ei, niin. Siis mulla on ainakin itsellä se, että koko ajan pitää oppia jotain uutta, jotain ihan muuta. Joo, ja kyllä mä oon sitä mieltä, että tekemällä oppii ja, niinku, et, ja jos ei niinku hae mikään uuteen, niin ei sitä koskaan tiedä, että mikä se oma juttu sitten välttämättä on. Oletteko te luontoihmisiä vai toiko Leville se hulina? Kumpi on niinku te? Siis onhan tää parasta niinku, kun on lunta ja siis pääsee laskettelemaan ja se semmonen, onhan tää ihan eri meininki kuin joku Tervakoski, hei. Niin. Ja täällä on ehkä just se, että kun täällä on kaikki niinku samassa läjässä. Jos sä haluat mennä yöelämään, niin se on hyvä täällä. Jos sä haluat mennä rinteeseen, se on huippua. Sitten muutenkin tää vaeltaa, mennä kelkkailemaan, hiihtää, tutustut uusiin ihmisiin. Ja. Jos on vapaa-päivä, niin vaikka yksin lähtee rinteeseen, niin kyllä sä jonkun... Joku tulee aina juttelemaan. Sitten varsinkin lumilla... Lautaletteko sitä kumpikin? Joo. Joo, sille menee vielä monesti silleen, että sulla on rintamasuunta siihen tyyppiin päin silleen. Joo. Moi! Onko teillä hyvä palkka? Parempi kuin Etelässä. Joo. Jos sanotaan näin. Se on hyvä. Kukaan ei odota, että sitä kysytään suoraan. Hyvä palkka. Sitten aivot rullaa. Mitä mä pitää vastata, että mä loukkaa ketään? Mä pitää mennä muuten, tää lähtee ylös taas takas. 10 astetta enemmän pakkasta on tässä. Niin on. Siis me tultiin niinku muutama metri alaspäin. Ja täällä tuntuu niin oikeesti. Niin on. Heti jääty kaikki. Tää oikeesti tuntuu. Kaveri on ihan jäässä. Ja siis monihan on ollut, ketkä kaverit ei ole ikinä käynyt Lapissa. Niin. Ja sit ne on tullut tänne sova. Okei, no nyt mä ymmärrän, että miksi te lähditte tänne. Kun niin. Ne on ollut ihan sellainen, että ne ei voi ymmärtää, miksi me lähdetään pohjoiseen töihin. Joo, siis niin. Ihmisillä on oikeasti aika monesti väärä kuva. Ja koska täällä, niin kuin tekin sanoitte, että jotenkin virkistää ja joo. Tulee iloiselle mielelle, niin joo. Ihan se vaan on. Niin. Huomatkaa, kun kaksossa sai päättää ihan itse, että millä lailla laittaa tukan, niin... Tadaa! Tadaa!
Hello! Seurataan nyt vaan, katsotaan nyt sitten mitä tulee. Täällä on tällaista. Mehän voitaisiin kurkkua pilkkoa. Joo, joo. Näiskö mun ilmeen? Joo! Jos ensinkin pesee kädet. Jos tehdään kuutioa. Puoliksi. Noin. Noniin, eli tota, se mitä me tänään tehdään täällä on kurkku. Joo, varo sormia. Mä katsoin semmoista dokumenttia. Balilla. Silloin ennen vanhaa, kun se oli vielä oikeasti Bali. Ne tähtäs hauskan pitoon. Elikkä aina tehdään työt toki, mutta ne aina odotti sitä, että sen jälkeen on ne tietyt rituaalit. Ja se on niinku aina jotain niinku leikkimistä tai nauramista tai juhlimista. Joo, joo. Joka ikinen päivä. Niin ne niinku nauraa paljon. Mut se on hyvä. Se on niinku, sehän on kaiken ajan joo. Sitten siinä näytettiin kuten rinnalle kuvaa niinku länsimaalaisesta työihmisestä. Ja. Kun ne lähtee tehtaalta. Ne. Ja kukaan ei hymyile. Niin. Ja ajatellaan, että työt on nyt ohi. Joo. Ja silti ne ei hymyile. Niin se, että et tota, nyt jo vähän muuttui tää idea tästä keittiöstä, koska mä oon pitänyt tätä semmosena niinku horror-paikkana, työpaikkana. Mutta tässä nyt jo ymmärtää, että jos tuossa on niinku hyvä tyyppi vaan vierellä. Niin se heittää semmo... herjää ja paiskoo veitsistä tossa. Niin justi. Ja. No niin, saunaan! Jee! Mitä ne täällä löylyttelee? Nappa käteen ja... Mä kuulisin, mä äsken sanoin, että mä löysin mun kadonneen isänen justiin keittiöstä. Aha, okei. Okay. Mä olin ihan saanut. Mulla on 7 lasta täällä enää, jumala. Kahdeksas! Nyt joutuu noita vahtiin täällä, kun on talous. Mut onks noitten kaa kivalle töissä? Ei! Ei! Näissä paketteja tehdään, niin pitää huutaa italiaksi mukaan jotain koko ajan. Ja koko ajan. Ei ois ketään muita töissä huutaa vaan täällä. Kiire, kiire! No, ei tää oo ketä. Työnääniä pitää olla. Työnääniä, työnääniä. Mennään ihan tähän minuuttiin. Mikä on elämässä tärkeintä nyt? Täällä oleminen, tekeminen. Työt, laskettelu, vapaa-aika. Hauskanpito. Mahtavaa. Entä sulla? Rentous ja hupia työ. Te ootte ihan oikeassa paikassa. Ei kun oikeasti. Tämä paikka on semmoinen, missä asioita ei voi ottaa liian vakavasti. Jos täällä rupeaa ressaa ja näin, niin siis terveyshän tässä menee, koska on tavallaan aina on kiireä paljon töitä. Niin, niin. Jos ei siinä ole huumori ja rentoutta, niin mehän ollaan ihan lirissä. Niin, niin. Mä ymmärrän. Ja se, että pakko olla vapaa-ajalla hauskaa tekemistä, että jaksaa tuolla töissä. Tän sarjan tehtävä on tosiaan antaa rohkeus hakea töihin. Niin kuin te tiedätte, eihän epäonnistuminen ole hauskaa. Mm. Ja se, että monesti jos sä epäonnistut kerran, niin sulle tulee pelko siitä, että uskaltaako enää kokeilla. Mm. Ja meillä on tuolla tosi paljon, varsinkin nuoria, jotka ei välttämättä hae duunia sen takia, että ne ei uskalla. Mun mielestä kannattaa kaikki nähdä enemmän niin kuin mahdollisuutena kuin uhkana tai se, että mitäänhän ei voi saada, jos ei lähde kokeilemaan. Mm. Ja se semmoinen, niin kuin, okei, ajatushan on, että kauheasti joutuu tutustumaan uusiin ihmisiin ja mitä jos mä en osaa ja paniikkia ja näin. Mutta se semmoinen niin kuin, miettii, mitä siitä voi saada, uusia kavereita, no, löytää ehkä sen unelmiensa ammatin. Mm. Tai ei voi mitään mun mielestä sanoa kuin, että hakee sinne, mikä vähänkään kiinnostaa ja lähtee kokeilemaan. Ja sitä kautta se makautuu sitten, että mitä haluaisi tehdä itse. Hei, olipa kiva viettää teidän kanssa päivä. Niinpä. Niinpä. Kiva viettää teidän niinpä. Hei, kiitos. Oli kyllä. Kiitos paljon. Ja, kiitos. Ja voikaa hyvin. Pitäkää toistenne huolta. Pidetään. Hei, pakko sanoa vielä sen verran, että ihan mieletön päivä. Ihan mieletön päivä. Moona ja Minttu, kiitos. Ja kiitos siitä ilosta. Ja tekemisen rakkaudesta, mitä te annoitte. Tätä se on! Yes! Yes! Sä kiitos! Joo! Joo! Tehän teillä varausosta hyvin huomenna. Siinä ne on, millä te olette tullut aina nyt kerralla. Joka ilta eri pulkka. Katso avoimet työpaikat ja hae töihin careers.parona.fi eli suomeksi careers.parona.fi.